No niin, oikein hyvää iltaa arvoisat osallistujat ja tervetuloa tähän tämän iltaiseen webinaariin, missä meillä on teemana omistajanvaihdoksen verotus. Asiantuntijana mukana meillä on Kai Grüssner. Kai näkyykin jo tuolla osallistujajoukossa. Hän pääsee ihan hetken kuluttua ääneen. Minä olen Kari Myllymäki, työskentelen Concordia kehittämisyhtiössä Pietarsaaressa. Mulla on mukana tänään Antoni Hannus. Terve. Kristiinan kaupungin elinkeinokeskuksesta ja Kjell Nydahl Vasek. Joo, kiitos. Tervetuloa tänne Pietarsaaren studioon. Kiitos. Tämä tuleva webinaari, se nauhoitetaan ja teillä on mahdollisuus myös katsoa webinaarin tallenne jälkeenpäin. Ja aineisto, minkä Kai tulee näyttämään tässä, niin se lähetetään myöskin teille sähköpostissa jälkeenpäin. Kysymyksiä voi koko Kain esityksen aikana kirjoittaa tai sitten voitte kysyä ihan suoraan Kain esityksen jälkeen ottamalla mikrofoni käyttöön siellä laitteillanne. Chatti löytyy sieltä valikosta, kun menette osoittimella sinne ruudun päälle, niin sieltä avautuu valikko, missä on chatti, niin sieltä voi kirjoittaa. Pidemmittä puheitta. Meidän puolesta täällä toivotamme Kai Grüssnerin tervetulleeksi ja annamme Kai sun ottaa nyt ohjaukset käsiisi ja käynnistetään illan esitys. Kiitos ja että saan olla tässä mukana ja kiitos kaikille osallistujille, että tähän näin myöhäiseen talvi-iltaan niin olette kuitenkin mukana kuuntelemassa verotusasioita. Nimeni siis Kai Grüssner, olen ollut KPMG:llä reilu 13 vuotta ja koko sen ajan olen tehnyt paljon töitä just perheyritysten, omistajayritysten kanssa, jonka takia just sukupolven vaihdos ja siihen liittyvät kysymykset, ei vain verotukset, mutta myös muita kysymyksiä on ollut koko ajan framilla minun työkuvassanikin. Kun tämän illan aihe tietenkin se on verotus, mutta sukupolvenvaihdokseenhan liittyy paljon muutakin, kun kyse on useimmiten merkittävästä osasta perheen varallisuudesta ja miten sen jakaa ja miten sen siirtää eteenpäin seuraaville sukupolville ei ole aina välttämättä se helpoin asia. Ja nämä verotuskuvia tietenkin, nehän vaikuttaa siihen, minkälaisen ratkaisuun päädytään, mutta siihen vaikuttaa paljon myös paljon muitakin asioita, ja sen takia niin onkin tärkeää, että tällaiset keskustelut on suunnittelut aloitetaan ajoissa, että ehditään löytää se kunkin perheyhtiölle sopivin malli, jota voidaan sitten alkaa toteuttaa. Kun sukupolvenvaihdoksesta puhutaan yleisesti, niin varmaan useimmille tulee ensin mieleen sukupolvenvaihdos lahjana tai perintönä, ehkä enemmänkin lahjana, että tämä sukupolvenvaihdos tapahtuu sen luovuttajien, yleensä vanhemman elinaikana, joka voi sitten olla sekä kokonaisen tai sitten osittain sukupolvenvaihdos. Osittain tarkoittaa siis sitä, että lahjataan kyllä on yhtiön osakkeita, mutta ei kaikki, että sen vanhemman vanhempien omistuksen jää kuitenkin osa siitä yhtiöstä, jota sitten joskus sen jälkeen lahjoittaa tai myydä tai tehdä mitään muutakin sen kanssa. Kyse on oikeastaan siitä, että halutaanko siirtää se koko yhtiö kertaa heitolla seuraavalla sukupolvella vai halutaanko se tehdä vaiheittain. Ja tämä sukupolvenvaihdos huojennussäännöt, niin tähän liittyy oikeastaan kaksi asiaa, on ne lainmukaiset, ne muodolliset minimivaatimukset, joita pitää täyttyä, ja sitten tulee aina se seuraava, eli se kokonaisarvio, että onko yhtiö ylipäänsä sellainen yhtiö, johon voidaan soveltaa sukupolvenvaihdoshuojennuksia, ja
jos näin, niin voidaanko soveltaa koko yhtiön vai ainoastaan osaan yhtiötä. Nämä minimisäännöt, ne on kerrottu siinä perintö- ja lahjaverolain 55 pykälässä, että ja se ensimmäinen on se, että se pitää olla riittävän iso osa, ja minimiksi on todettu 10% tästä yhtiöstä, joko osuus yhtiötä tai yhtiön osakkeista. Tämä saaja pitää jatkaa yritystoimintaa, eli kun se saa ne osakkeet, niin se ei riitä, vaan se pitää myös jatkaa sitä yritystoimintaa, ja käytännössä se tarkoittaa yleensä se, että tämä lahjan saaja nimetään yhtiön hallitukseen tai sitten toimitusjohtajaksi esimerkiksi. Mutta pitää olla sellainen vastuuasema, että voidaan sanoa, että hän osallistuu ainakin nimellisesti siihen yrityksen toimintaan. Ja kolmas on se, että se lahjavero, jota määrätään, pitää olla suurempi kuin 850 euroa. Eli siinä on ideana se, että jos tämä lahjavero muuten jäisi alle tämän rajan, niin se on niin pieni, että ei tarvita mitään huojennuksia, silloin maksetaan sen vajan tonnin ja sillä selvä. Puhtaan lahjan vaihtoehtona on myös lahjaluontoinen kauppa. Ja sellainen huojennus on jo olemassa, tämmöinen yleinen huojennus, että oli kyse mistä tahansa, että jos sen luovutuksen saaja olisi sitten lapsi tai joku muu, ostaa jonkun omaisuuserän, onko se osakeyhtiön osakkeita tai veneen tai jotain, mikä muu tahansa omaisuus, ja maksaa siitä vähintään 75% käyvästä arvosta plus sentin, että se ylittää vähän sen 75% käyvästä arvosta, niin tämä 24% alennus, niin sitä ei lahjaveroteta. Ja se niin kuin soveltuu aina. Mutta jos nämä sukupolvenvaihdoshuojennukset muutenkin täyttyvät, niin riittää, että tämä vastike, mitä maksetaan, jos puhutaan perheyhtiön osakkeista, että niin kauan kuin se kauppahinta ylittää puolet käyvästä arvosta, eli 50% käyvästä arvosta plus euron, niin se koko reino 49%, mitä ikään kuin saanut lahjana, niin sitä ei lahja veroteta ollenkaan. Että tämä yleinen lahjehuojennus, niin se on vielä isompi, jos nämä sukupolvenvaihdossäädökset soveltuvat. Sen just, että mihin yritykseen voidaan saada lahjavero huojennusta, niin lähtökohta on siis se, että yhtiö harjoittaa liiketoimintaa tai elinkeinotoimintaa, että se verotetaan EVL:n mukaan. Nykypäivänä kaikki osakeyhtiöt verotetaan EVL:n mukaan, liikenneverolain mukaan. Aikaisempina vuosina niin yhtiöhän voitiin myös verottaa tuloverolain mukaan. Ja sellaiset yhtiöt, joita verotettiin tuloverolain mukaan, niin niihin ei ollut mahdollista saada sukupolvenvaihdoshuojennusta. Sen takia esimerkiksi kiinteistöyhtiöt tai kiinteistösijoitustoimintaa, vuokraustoimintaa harjoittavat yhtiöt, niin ei kuulunut tämän sukupolvenvaihdoshuojennuksen piiriin. Nyt kun kaikki yhtiöt ovat EVL-yhtiöitä, niin tämä on edelleen sama asia, että silloin kun kyse on sijoitusyhtiöstä tai sitten sellaiset yhtiöt, jotka harjoittaa kiinteistövuokrausta, niin näiden sukupolvenhuojennussääntöjen soveltaminen on erittäin vaikea saada. Se on vähän helpompi tavallisille sijoitusyhtiöille, eli sellaisille yhtiöille, jotka harjoittavat muuta sijoitustoimintaa kuin kiinteistösijoitustoimintaa, eli on sijoittanut pörssiosakkeisiin, raaka-aineisiin, rahasto-osuuksiin, ehkä myös listaamattomia yhtiöitä. Se on enemmän tämmöistä niin kuin tavanomaisempaa sijoitustoimintaa, jossa niin kuin on sitten vähän laajempi se sijoitusvalikoima. Silloin kyse on siitä, että harjoittaako yhtiö riittävän aktiivista sijoitustoimintaa, tarkoittaa sitä, että onko vaihdanta riittävän korkealla tasolla, että tehdäänkö riittävästi transaktioita, eli ostetaan arvopapereita ja myydään arvopapereita niin riittävän tiuhaan tahtiin, että se,
niin sanottu aktiivisuuskriteeri täyttyy, niin silloin voidaan saada se huojennus myös tällaisiin yhtiöihin, mutta se on lähtökohtaisesti vaikea. Tai jos kyse on yhtiö, joka harjoittaa hänestä kuin tavallista yritystoimintaa, onko se urakoitsija, rakennusfirma tai sähköfirma, tai joka harjoittaa maataloutta, varustamo, mikä tahansa niin kuin normaali elinkeinotoiminta, joka on niin lainsäätäjä tarkoittama aitoa liiketoimintaa, niin tämä kriteeri täyttyy aika niin kuin itsestään selvää, että se täyttyy. Silloin pitää vain olla tarkkana näiden muiden kriteerin osalta, että se lahjan suuruus on liittävän iso, että se lahjan saa ja nimetään hallituksen näin poispäin. Mutta silloin kun tätä ei tarvitse ajatella, mutta kun kyse on sitosyhtiöstä, niin pitää vieläkin varmistaa senkin, että se katsotaan EVL-yhtiöksi, vaikka se harjoittaa sijoitustoimintaa. Ja jos on yhtiö, joka enimmäkseen harjoittaa kiinteistövuokrausta, eli sellainen yhtiö, jolla on esimerkiksi iso määrä sijoitusasuntoja, joita se vuokraa, eli ei käy kauppaa niillä, vaan ne vuokraa, että se on toimintaa, kun on se passiivista vuokraustoimintaa, niin sellaisiin yhtiöihin, vaikka ne verotetaan EVL mukaan, niin näihin ei sovelleta sukupolvenvaihdoshuojennussäännöksiä, että siinä se ylämäki on jo melko jyrkkä. Ja tämä tarkoittaa sitten tietenkin sitä, että jos on tällaisesta yhtiöstä kyse, niin silloin tulee yksi ulottuvuus lisää, mitä pitää ottaa huomioon, jos halutaan kuitenkin toteuttaa sukupolvenvaihdosta ja haluttaisiin saada nämä huojennukset soveltumaan, niin kuin totta kai halutaankin, koska ne voi usein olla merkittävä huojennus rahallisesti, niin silloin pitää pohtia, että millä tapaa voidaan päästä tuohon noihin huojennuksen piiriin. Ja yleensä se tarkoittaa sitä, että pitää nyt siirtyä sitä täysin passiivisesta vuokraustoiminnasta enemmän tuollaisen aktiivisempaan myynti- ja ostotoimintaan. Että näitä, totta kai näitä kämppiä voi olla vuokrallakin, mutta sillä on sillä tarkoituksella, että vähän välein niin myydään joku asunto, ostetaan tilalle joku uusi, että se portfolio kiertää jollakin nopeudella. Se kuinka nopea se kierto pitää olla, niin se riippuu muutamasta asiasta ensinnäkin siitä, että kuinka monta sijoitusasuntoa yhtiöllä on. Toiseksi se, että mikä on sitten se niiden, miten niin markkinat johtaa siihen, mitkä ovat ne markkinaolosuhteet, kuinka hyvin ne mahdollistaa tällaista vaihdantaa. Että se on niin kuin, se nostaa sitä vaikeusastetta muutenkin. Tämä myyntipuoli, tehdäänkö se sitten lahjaluonteisena kauppana tai sitten täysin käypään arvoon, niin liittyy toinen huojennus, että tulee tuloverolaista. Ja siinäkin on hyvin muodolliset kriteerit. Se on tavallaan niin kuin helpompi saada soveltumaan, jos ne muodolliset kriteerit täyttyvät, koska näissä tilanteissa, jos se sukupolvenvaihdos tehdään puhtaalla myynnillä käypään arvoon, niin silloin ei tarvitse pohtia sitä, mitä toimintaa se yhtiö harjoittaa. Ja sen tuloverolaissa on siis sääntö, jossa sanotaan, että jos tämä myyjä on omistanut tämän yhtiön osakkeet yli 10 vuotta ja myy sen sitten sellaiselle sukulaisille, lähisukulaisille tai käytännössä rintaperillisille tai sisarukselle, niin tämä myyntivoitto, joka syntyy tästä luovutuksesta, niin on hänelle verovapaa. Eli sanotaan, että niin kuin esimerkkinä vanhempi on aikoinaan perustanut yhtiön hyvin pienellä osakepääomalla, jolloin osakin hankintameno on varsin alhainen, ja käynyt sitten harjoittanut liiketoimintaa tässä yhtiössä 20-30 vuotta, ja yhtiön toiminta on ollut kannattava, yhtiön arvo on noussut merkittävästi, ehkä jopa miljooniin, siitä käytännössä nolla lähtökohdasta, ja tämä henkilö haluaa myydä tämän yhtiön, jos se möisi sen ulkopuoliselle ja sai siitä muutama miljoona, niin sitten se muutama miljoona olisi veronalainen tulo hänelle. Saisi totta kai soveltaa sen hankintameno olettaman,
mutta kuitenkin jäisi maksettavaa veroa ihan mukavasti noin 20% myyntihinnasta. Mutta jos ostaja onkin hänen rintaperillinen tai hänen sisaruksensa, niin koko myyntin voitto on hänelle verovapaa tuloa. Silloin ei tarvitse pohtia mitään hankintamenon olettamia, vaan se saatu vastike, saatu raha, saatu kauppahinta on hänelle verovapaa tuloa, joka tekee siitä tavallaan niin kuin verotehokkaan tapa tuota siirtää omistuksensa seuraavalle sukupolvelle. Tässä kuitenkin, eli vaihtoehto on siis on tavallaan kaksi ja sitten kombinaatio siinä välissä, että joku on niin kuin suora lahja, täysin vastikeeton luovutus lapselle, jos perheyhtiöstä puhutaan ja idea on se, että lapset jatkaa, tai sitten täysin vastikkeellinen transaktio, eli myynti käypään arvoon ja kaikki siitä välistä, että voidaan toteuttaa se lahja luontoisella kaupalla hyvin, hyvin pienellä kauppahinnalla, että se tyyli 10%, 5%, 15% yhtiön käyvästä arvosta, tai sitten just yli puolet niin, että se jäljellä jäävä osuus ei mene verolle. Nämä on ne vaihtoehdot käytännössä, että millä tapaa tämä omistusvaihdos voidaan toteuttaa juridisesti. Se, mikä niin kun kuitenkin on yleensä se vaikein kysymys, joka vaatii sitten eniten keskustelua perheen sisällä, ei välttämättä ole se tekninen toteuttamistapa, vaan se, että miten lapset kohdellaan. Ja tässä klassinen tilannehan on se, että on perheyhtiö, perheessä on 2-3-4 lasta, ja vain yksi näistä, tai jos on 4 lasta, 2 näistä haluaa jatkaa tämän yhtiön toimintaa, että ne haluaa ottaa vastuun siitä, että yhtiön toiminta jatkuu, ja ne ehkä jopa ennen sitä omistajavaihdosta tai kumovaihdostakin on työskennellyt yhtiössä, ehkä niillä on jo iso vastuu yhtiön toiminnasta, ja sitten on ne lapset, joilla joko ei ole minkälaista intressiä tai edes minkälaista mahdollisuuttakaan osallistua tähän yhtiön toimintaan, esimerkiksi jos asuu ulkomaille, ja on asettunut ulkomaille, on perustanut oman perheen sinne ulkomaille, että ei voi noin vain muuttaa takaisin Suomeen, vaan elämä on siirtynyt ulkomaille, on sitten Jenkkeihin tai Iso-Britanniaan, Ruotsiin, minne tahansa, niin ei, sen takia ei voi osallistua yhtiön toimintaan, koska ei asu Suomessa. Niin oli se syy mikä tahansa, niin tulee aina se kysymys, että mitä merkitystä halutaan antaa sille, että toinen lapsi työskentelee yhtiössä ja näin niin kuin ottaa vastuun siitä ja tietenkin myös omalla työpanoksellaan varmistaa, että myös jatkossakin yhtiöllä menee hyvin ja on osinkomaksukykyinen. Ja sitten ne jotka niin kuin olisivat vain passiivisina omistajina siinä, ja saa sitten ne osingot, mitä se yhtiö tuottaa pitkälti sen toisen sisaruksen työpanoksen kautta. Niin näihin kysymyksiin, tai tähän kysymykseen ei löydy mitään objektiivista oikeaa vastausta, vaan se on niin kuin perheen asia päättää, että tämä tehdään tämä sukupolvenvaihdos niin, että perhesuhteet säilyvät. Kun on ollut mukana monissa näissä sukupolvenvaihdoksissa, niin on nähty hyvin monta erilaisia tapoja käsitellä juuri tätä kysymystä, koska kyse ei ole pelkästään yhtiön omistusvaihdoksesta, että yhtiön omistus siirretään vanhemmilta lapsille, vaan se on paljon laajempi kysymys. Puhutaan niin kuin perhevarallisuussuunnittelusta, että yhtiön osakkeet, kun puhutaan osakeyhtiöstä, niin se on yleensä hyvin merkittävä osuus koko perheen varallisuudesta, vanhempien varallisuudesta, että suurin osa siitä on kiinni siinä yhtiössä. Tietenkin, jos on ollut kannattava yhtiö ja se on vuosien aikana tuottanut paljonkin osinkotuloja, niin totta kai vanhemmilla voi olla paljon muutakin omaisuutta, jolloin se yhtiön osuus kokonaisuudesta niin ei ole välttämättä se 90% tai 80%, niin kuin se usein saattaa olla vähemmänkin, mutta joka tapauksessa
niin se on lähes poikkeuksetta merkittävä osuus kokonaisvarallisuudesta. Ja silloin totta kai ihan pitää ottaa huomioon se, että jos yhdelle lapselle annetaan koko yhtiö tai selvästi enemmän yhtiön osakkeista kuin toisille, niin miten ne muut lapset kompensoidaan ja miten voidaan niin kuin sanoa, että okei, tämä yksi lapsi saa nyt enemmän, koska hän tulee jatkamaan yhtiön toimintaa sen takia, että hän on oikeutettu suurempaan osuuteen. Jotkut ajattelevat näin, toiset ajattelevat niin, että kaikki pitää, että mikä niin kuin se yhdenvertainen kohtelu on. Jotkut ovat sitä mieltä, että sillä on hänellä väliä, kuka tekee yhtiössä töitä ja kuka ei. Se edustaa perheen ja vanhempien varallisuutta ja sen kuuluu jakaa tasaisesti lasten kesken. Tämä on juuri se keskustelu, mitä pitää käydä ennen kuin päätetään, miten se sukupolvenvaihdos halutaan tehdä. Ja kun on päätetty nämä isot asiat, linjaukset, niin sen jälkeen voidaan sitä katsoa, että okei, mikä on se verotehokkain tapa toteuttaa tämä perheen sopima tahtotila, että miten päästä nyt tähän mahdollisimman verotehokkaasti tähän haluttuun lopputulokseen. Ja sen takia just tämä myynti, yksi syy, miksi on sitten myyntikäypän arvo, kyllä lahjaluontoiset kaupat, niin se ei ole niin epätavallista, mutta se, että osakkeita, jos jossakin yhtiö myydään sen käypään arvoon, niin se on vähän harvinaisempi. Mutta on ollut niitäkin tilanteita, joissa on päädytty juuri siihen ratkaisuun sen takia, että joista yksi lapsi, on päätetty, että yksi lapsi saa koko yhtiön, koska hän on se, joka tulee jatkaa yhtiön toimintaa. Niin on katsottu, että se on järkevintä, että hän saa koko yhtiön osakekannan niin, että hänellä on 100-prosenttinen määräysvalta tässä yhtiössä, eli hän voi tehdä juuri sellaisia päätöksiä kuin haluaa, ja kun hän näkee, että on tarpeen tehdä yhtiön jatkuvuuden takia jatkuvuuden näkökulmasta, että hän ei tarvitse ottaa huomioon ketään muita, varsinkaan sisaruksia, tietenkin voidaan ajatella, että jos sisaruksilla on oman pieni osuus, niin vähemmistöosuus 10% tai 20%, että sillä lapsella on kuitenkin yksin se määräysvalta, niin se ei välttämättä riitä sekään, koska varsinkin jos on sisaruksia mukana, vaikka niillä on pieni osuus yhtiöstä, niin niitä on pakko huomioida kuitenkin. Ja se voi synnyttää riitatilanteita, kun heillä tietenkin näille sisaruksille, joilla on vain se pieni passiivinen osuus, heillä ei ole mitään muuta intressiä, että ne saa osinkoja siellä. Että heitä niin kuin hirveästi kiinnostaa välttämättä kaikenlaisia investointeja, koska ne ei osallistunut siihen yhtiön toimintaan, eikä välttämättä näe niin kuin investointien ja tulevien osinkovirtojen kytkeytyy toisiinsa, että ne haluaa mieluummin, että rahat niin kuin heti, tai sitten kun joka vuosi tulee se mukava summa tilille, kun taas se, joka on saanut isomman osuuden tästä yhtiöstä, näkee, että nyt on pakko tehdä nyt on pakko tehdä, että mä haluan tehdä investointeja, jotka sitten vahvistaa yhtiön asemaa tulevina vuosina, mutta se tarkoittaa sitä, että ei jaeta osinkoja muutaman vuoteen, 3-4-5 vuoteen. Jos hänellä on kaikki osakkeet, niin hän voi tehdä tämän päätöksen, eikä tarvitse välittää siitä, että vähemmistö saattaa paatia vähemmistöosinko tai jotain vastaavaa. Niin sen takia niin jotkut ajattelee juuri näin, että hänelle koko yhtiö, mutta kun se yhtiö edustaa niin iso osa perheen varallisuutta, niin sitä ei voi vaan antaa hänelle, jolloin ratkaisu on se, että hän ostaa sen käypän arvon, jolloin hän ei ole saanut yhtään mitään lahjaksi tai ilmatteeksi, vaan on maksanut siitä. Ja sitten se kauppahinta, yleensä kun lapsella tietenkin on varaa maksaa sitä, niin se jää sitten velaksi vanhemmille, ja hän sitten lyhentää sitä velkaa yhtiöltä saadulta osingoilla ja ehkä palkkatuloillakin. Ja jos käy niin, että se kauppahinta velka osa siitä vielä jäljellä, kun vanhemmat kuolevat, niin sitten lapset perivät sen velan tämän yhtiön jatkon osalta, niin sehän vielä kuittautuu pois, hän maksaa siitä perintöveron,
mutta sitten se jäljelle jäävä kauppahinta saatava, mitä vanhemmilla on ollut, niin nämä muut sisaruksethan perivät sen, ja sitten hän maksaa heille sitten sen jäljellä olevan velan pois. Ja tällä tavalla voidaan päästä siinä, jos voidaan sanoa, että kaikki lapset on kohdeltu taloudellisessa mielessä täysin tasa-arvoisesti, yhtävertaisesti, mutta se yhtiö on saatu sille lapselle, jolle se ikään kuin kuuluu. Mutta tämä on jälleen kerran vain esimerkki tilanteesta ja päätöksestä, jota tehtiin erässä perheyhtiössä, erässä perheessä. Se ei välttämättä sovi kaikille. Tämä on enemmän tarkoitus on kuvata sen, että näitä ratkaisuja on monta, ja ne ratkaisun ajurit on lähes poikkeuksetta muut kuin verolliset. Vaan että se verotus ei ole se joka päättää sen tavan, millä sukupolvenvaihdossa tehdään, vaan se päättää muita asioita, ja sitten yritetään löytää se mahdollisimman verotehokkain tapa toteuttaa se. Seuraavaksi muutama esimerkki siitä, tai laskuesimerkki siitä, joka osoittaa sen, kuinka merkittävä tämä huojennus voi olla, lahjaverohuojennus siis voi olla, jos se saadaan soveltumaan. Ja sääntö on se, että mitä korkeampi se käypäarvo on suhteessa yhtiön omaan pääomaan, sitä isompi hyöty on tästä huojennuksesta. Ja tämä laskuesimerkki, se on ihan niin kuin aidosta maailmasta sukupolvenvaihdosta, jota tehtiin tässä ihan taannoin, niin yhtiössä oli 11 000 osaketta, ja näiden osakkeiden vertailuarvo oli 13 euroa 49 senttiä. Tämä vertailuarvo vahvistetaan joka vuosi verotuksessa, eli kun yhtiö saa verotuspäätöksensä, niin verotuspäätöksessä on loppuosassa ne lukee, mikä on yhtiön osakkeen matemaattinen arvo ja mikä on sen vertailuarvo. Ja vertailuarvo, matemaattinen arvo yleensä sama, tai sitten jos jaettu osinko, niin vertailuarvo, matemaattinen arvo miinus jaettu osinko. Jossakin tilanteessa ne voi olla hyvinkin erilaisia, sitten siihen liittyy muita tekijöitä, mutta yleensä se vertailuarvo on about sama kuin yhtiön matemaattinen arvo, eli oma pääoma, että ne on kaikki matemaattinen arvo, oma pääoma, vertailuarvo, niin ne ilmaisee kaikki periaatteessa sama asia, se on eri sanoilla sanottu. No, tässä oli vaihtoehtona antaa lahja tai sitten tehdä lahjaluontoinen kauppa, ja sitten pohdittiin myös, että antaako 10% ja 15%. Niin tässä sitten näkyy, että mikä on sen huojennuksen vaikutus. Eli tässä oli kyse, jos katsotaan se 10% ensin, että annetaan sitten 1100 osaketta, eli 10% 11 000 osakkeista. Eli se on niin kuin se osakkeiden määrä. Tämä lahja on vertailuarvo oli siis 113 euroa, joka tarkoittaa siitä, että näiden osakkeiden vertailuarvo yhteensä oli 125 000 euroa. Ja tämä on siis se vertailuarvo. Sitten se huojennus tarkoittaa sitä, että se lahjavero, kun lasketaan, mikä se lahjaveroarvo, niin se on 40% tästä vertailuarvosta. Että jos se vertailu on 125 tonnia, niin siitä vähennetään 60%, kun päädytään tuohon vajaan 50 000. Eli se on se arvo, josta lasketaan se lahjavero, josta maksetaan se lahjavero. Ja tässä tapauksessa, kun se lahjaveroarvo oli vajaa 50 tonnia, niin maksettava lahjavero oli vajaa 4200. Eli jos katsoo, että mikä näiden osakkeiden käypäarvo oli, eli 10%, koko yhteen käypäarvo oli 4 miljoonaa, eli 10% siitä on 400 000. Eli jos huojennukset ei olisi soveltuneet syystä tai toisesta, niin näiden lahjoitettujen osakkeiden lahjaveroarvo olisi ollut 400 000. Mutta koska huojennukset soveltuivat, niin lahjavero tippui 50 000, eli kuin 8 osaa siitä käyvästä arvosta. Se niin iso vaikutus
oli näillä huojennuksilla tässä tapauksessa. Että se lahjaveroarvo jäi, kun siitä jäi murto osa tuota, käyvästä arvosta. Ja tämä jälleen kerran se, että tässä niin kun se oma pääoma tai yhtiön vertailuarvo oli 1,250,000 tonnia, give or take, ja käypä arvo oli 4 miljoonaa, eli yli 3 kertaa enemmän kuin se yhtiön vertailuarvo. Siitä tuli heti niin kuin se yksi iso ero, ja sitten kun se huojennus vielä sovellettiin, että se jäi 40% siitä vertailuarvosta, niin se tippui vielä enemmän. Että mitä, kuten sanottu, mikä isompi ero käyvän arvon ja vertailuarvon välille, sitä suurempi vaikutus on näillä huojennuksella. Sen takia se on erittäin merkittävä, tai iso ero siitä, että saadaanko ne soveltumaan vai ei. Seuraavassa on tuota laskuesimerkki myös lahjaluonteisesta kaupasta. Tässä niin kuin lopputulos on se, että ero on siinä se, että niin kuin tässäkin sanotaan, että haluttiin, että vanhempi halusi, että lapset maksaa jotain, että kyllä ne saa ison alennuksen, mutta hän halusi, että ne maksaa edes jotain, että tuntuu vähän heidänkin kukkaroissa, että olivat saaneet tuota osakkeita tässä yhtiössä. Ja päätettiin, että ne maksavat 15% osakkeiden käyvästä arvosta. Se on se kauppahinta. Eli tässä on lahjaluontoinen kauppa, jossa maksettiin 15% käyvästä arvosta ja loput annettiin lahjana. Se laskuharjoitus on pitkälti sama kuin siinä lahjaverotuksessa, että aloitetaan jälleen siitä, että kuinka monista osakkeista on kyse, mikä on osakkeiden vertailuarvo, mikä on vertailuarvo yhteensä, eli se vajaa 125 tonnia, mikä on sitten se lahjaveron arvo, eli 40% vertailuarvosta, niin se vajaa 50 tonnia, ja nyt kun ei saada kaikki osakkeet puhtana lahjana, vaan 25% saada lahja, niin se lahjaveroarvo on sitten 25% tästä huojennetusta vertailuarvosta. Eli tippuu 50 000 42 000, jolloin se lahjavero per lahjo on 3440. Toinen huojennus, joka liittyy tähän sukupolvenvaihdokseen, on myös, että se tulee myös varainsiitoverosta. Se ei ole varsinainen huojennus, mutta se voidaan pitää sellaisena, että jos ostaa osakkeita, niin niistä on maksettava varainsiirtovero, vaikka kyse on sukupolvenvaihdostilanteesta, mutta se varainsiirtovero maksetaan vain sitä kauppahinnasta, eikä sitä käyvästä arvosta. Eli kun se kauppahinta tässä on 60 000, ja se tulee siis siitä, että osakkeen käypäarvo oli 400 000, ja niistä maksettiin vain se 15%, niin siitä tulee se kauppahinta 60 000, niin se varainsiirtovero maksetaan sitten siitä. Eli varainsiirtoverokustannus tässä tapauksessa oli se 960 euroa. Eli kokonaisverokustannukset on lahjavero plus varainsiirtovero, eli yhteensä 4400, eli enemmän kuin se lahjavero edellisessä tai siinä lahjaesimerkissä. Että tässä on verokustannukset yhteensä on itse asiassa isoimmat, vaikka siihen saatiin vähän huojennetumpi lahjavero. Kassavirta mielessä, niin tämä on isompi vaikutus, että jo verohallinnolle maksetaan sitten se 4400, muuta vanhemmille maksetaan sitten 60 tonnia, kun taas täysin vastikkeettomassa tilanteessa puhtaassa lahjassa, niin silloin maksetaan vain se lahjavero. Se on sinun ainoa kassavirtakustannus lapselle on se lahjavero, mitä maksetaan verohallinnon tässä, niin maksetaan tietenkin kauppahinta myös vanhemmille, niin se kassavirtahan on tietenkin siitä syystä täysin erilainen, vaikka ne verokustannukset ovat käytännössä identtiset. Mutta tässä niin kun on hyvä esimerkki siitä, että se, kun vanhemmin tässä tapauksessa on itse luonut sen yrityksen, olen töissä siinä tai työstänyt sitä yli 30 vuotta, niin hän vaan päätti, että kyllä lapsetkin, että hänestä ei ollut hyvä, että ne saisi ilmatteeksi tämän yhtiön osakkeita, vaan heidän piti maksaa siitä jotain, että vähän kuin tuntuu, että nyt on investoitu, ja kun on investoitu, niin pitää tehdäkin jotain, se kannustaa niin kuin vähän enemmän
osallisuuteen, että he myös osallistuvat yhtiön toimintaan ja oppivat sitä ja myös ehkä arvostaa heidän saamansa osuutta vähän enemmän kuin siitä, kun kuitenkin maksettu jotain ja vaikka 60 000, niin kuin siihen, kun paljon pienempi kuin 400 000, niin on 60 000 sekin rahaa, että se kyllä sekin tuntuu ja vanhempi arvosti sitä, että lapset sitoutuu myös omalla rahalla tähän yhtiöön. Ja jälleen kerran esimerkki siitä, että miten voidaan ajatella, kun pohditaan sukupolven vaihdosta. Ja sen, ja mä toistan, sen tulee varmaan toistamaan monta kertaa, että se on se varsinainen keskustelu, jota pitää käydä, ja se yleensä myös se vaikein keskustelu, just se, että millä tapaa siirretään perheyhtiön osakkeet seuraavalle sukupolvelle, kuka saa mitäkin ja mistäkin syystä ja milläkin logiikalla, niin että keneltä ei tunnu siltä, että joku on saanut enemmän kuin toinen, että jos jollekin annetaan enemmän, että siinä on hyvä syy. Yhtä lailla se, että jos kaikille annetaan saman verran osakkeita, mutta vain toinen tai yksi lapsi jatkaa sen yhtiön toiminnassa, niin että ei synny sellaista tilannetta, että hänestä alkaa tuntua siltä, että ne sisarukset ne lypsii osinkoja tekemättä mitään, ja se voi aiheuttaa harmia. Ja tässä tietenkin myös se haaste, että jos voi hyvinkin olla niin, että tilanteessa, niin nyt tehdään se sukupolvenvaihdos ja se, joka jatkaa, niin hänestä on mun sisarukset, että ei mulla ole mitään sitä vastaan, että sä voit yhtä paljon osakkeita kuin minäkin, vaikka minä olen se, joka jatkaa sitä yhtiön toimintaa, niin muutaman vuoden sen jälkeen, niin se ei välttämättä enää tunnu hyvältä, niin sen takia pitää vähän haastaa itsensä siinä, että uskaltaa keskustella näistä eri skenaarioista, että mitä jos menee näin. Ja yhtä lailla se, että se nyt, mutta se, ja näitä tilanteita on nähtykin, jossa on tehty näin tasajako, ja sitten siitä on tullut aiheuttanut harmia. Yleensä se ei kuitenkaan tule siitä, että se työskentelevä lapsi, hänestä tuntuu siltä, että ne muut vaan lypsi osinkoja, vaan se voi tulla enemmän siitä, että jos heillä on kuitenkin iso osa yhtiön osakkeista, niin tarkoittaa, että heillä on myös äänivaltaa, on hallituksen jäseniä, niin kun he eivät tunne yhtiötä niin hyvin kuin se, joka työskentelee siinä, niin se voi johtaa sitten siihen, että ei saada päätöksiä tehtyä niin kuin tämä työskentelevä lapsi haluaa, ja se saattaa sitten aiheuttaa harmia myös ihan liiketoimintaan, jolloin yhtiön arvokin kärsi siitä syystä. Eli jälleen kerran tästä pitää uskaltaa keskustella avoimesti. Se, mikä mun rooli on ollut näissä keskusteluissa, on tietenkin se, että onhan se aina hyvä, että kun pohditaan näitä eri malleja, että saadaan niin se veronäkökulmakin siihen, että jos tehdään näin, niin verokustannus on tämä, että saadaan tavallaan kuin hinta sille, että voidaan tehdä niin cost benefit analysis. Se on niin hyvä. Ja toinen asia, mitä mä olisin tuonut näihin keskusteluun, on se, että kun olen nähnyt niin monta vastaavia tilanteita, että minkälaisiin ratkaisuihin ollaan päädytty eri tilanteissa, niin mä voisin antaa esimerkkejä, koska sekin on semmoinen asia, mitä mä oon huomannut, että kun tästä aletaan keskustelemaan, tai syy miksi ei sitä keskustele, koska saada aikaiseksi, on se, että ei tiedä mistä aloittaa, kun ei tiedä ollenkaan, että mitä ylipäänsä mahdollista. Siihenkin niin on hyvä keskustella jonkun ulkopuolisen asiantuntijan kanssa, joka voi ikään kuin fasilitoida tätä keskustelua, tuomaan sitä omaa kokemusta mutta keihin. Seuraavaksi on muutama oikeustapaus, joka myös vähän kuvastaa sen, että mitä on ja mitä ei ole mahdollista, kun puhutaan sukupuolen vaihdoksesta. Ja tämä ensimmäinen liittyy näihin erilaisiin osakesarjoihin, että se on nykyään Suomessa hyvin, hyvin yleistä, että osakeyhtiöillä on useampia osakesarjoja, ei välttämättä hirveän monta, mutta A ja B sarjat niin on suhteellisen tavallista, jolloin näillä eri osakesarjoilla yleensä niillä myös on erilaiset oikeudet. Useimmiten se on niin, että toisella osakesarjalla on isompi ja suurempi äänioikeus, mutta on myös niitä tilanteita niin kuin tässä, että toisella tällä A-sarjalla oli niin kuin selvästi isompi osinko-oikeus. Tässä tapauksessa 20 kertaa suurempi osinko-oikeus kuin B-osakkeella. Ja
vanhempi tai vanhemman aikomus oli antaa osakkeita lapselle tai hänen lapsille niin, että jokainen yksittäinen käsittyy kyllä 10% yhtiön tuota, yhtälaskutusta osakemäärästä, mutta toinen lapsi saisi A-osakkeita ja toinen saisi B-osakkeita. Ja tässä oli vain se ajatus se, että se lapsi, joka sai ne A-osakkeet, niin hän on se, joka jatkaa yhtiön toimintaa. Ja tarkoittaa sitä, että häntä niin kuin, palkitaan sillä, että hänelle annetaan osakkeet, jolla on suurimpi osinko-oikeus. Joka tarkoittaa sitä tässä laskuesimerkkinä, että jos yhtiö jakaa tuota A-osakkeille 100 tonnia osinkoa, niin B-osakkeille niin jaetaan vain 5000 euroa osinkoa. Eli ne lapset saivat saman yhtä iso osuuden yhtiöstä, joka tarkoittaa siis sitä, että jos yhtiö myytäisiin, niin molemmat saisivat yhtä paljon kauppahinnasta. Mutta eli se edustaa kuitenkin sama niin kuin yhtä iso osa varallisuusarvosta, mutta tuota, niin kauan kuin se pysyy perheen omistuksessa, niin se, joka saa ne osake, saa siitä enemmän osinkoa. Ja sekin yksi aika mielenkiintoinen ja tavallaan aika innovatiivinen tapa ratkaista tätä ongelmaa, että halutaan jakaa osakkeet tasavertaisesti, mutta kuitenkin antaa edun sille, joka jatkaa yritystoimintaa. Tässä tapauksessa on 20 kertaa suurempi osinko-oikeus, se on aika dramaattinen, se ei välttämättä tarvitse olla niin iso, ehkä 5 tai 10 kertaa olisi kohtuullisempi, no se riippuu tilanteesta, mutta se on taas perheen tuota oma päätös, että jos tähän ratkaisuun päädytään, niin kuinka paljon enemmän olisi, tai kuinka suurempi osinko-oikeus halutaan antaa sille toiselle lapselle, mutta tämä näyttää sen, että se on mahdollista toimia näin. Että tässä taustalla, minkä takia tämä meni koholle, oli se, että verohallinto oli katsonut, että nämä SPV-huojennukset eivät sovellu B-osakelahjaan, koska se B-osakkeiden osinko-oikeus oli reilusti alle 10%. Mutta koholku totesi, että sillä osinko-oikeudella oli mitään merkitystä tässä, että hän sai 10% yhtiön osakkeista, niillä on sama äänioikeus kuin A-osakkeella, ja se riitti, että siinä painotettiin se äänioikeuden tärkeys suhteessa osinko-oikeuteen. No, tämä oli 2018, tämä päätös tuli, seuraava päätös oli vähän niin kuin sama asia, eli erilaisia osakesarjoja, mutta tässä tapauksessa niin äänimäärä oli rajattu, eli tässä taas vanhempi A:n aikomus oli antaa 10% yhtiön osakkeista lapsille B, mutta ne oli sellaisia osakkeita, joiden äänimäärä oli rajattu, eli vaikka se oli 10% yhtiön osakkeista, niin se oli vain 2,5% äänistä. Ja jälleen kerran tuota verohallinto nosti metelin tästä, että nyt se ei ainakaan täyty tämä SPV-huojennuksen kriteerit. Se oli toinen asia, että se osinko-oikeus oli fine, siinä oli tuota äänioikeus saman verran, niin voitiin katsoa, että se jatkaa yhtiön toimintaa, että se kriteeri täyttyy ainakin, koska se saa 10% äänistä, ja sehän on se, joka kautta sitä yhtiön toiminta jatketaan sillä niin osakkeena antamilla määräysvallalla, mutta tässä tapauksessa, että verohallinto tavallaan ehkä ymmärsi sen, mutta tässä tapauksessa, kun se äänimäärä jäi niin pieneksi, että vaan 2,5%, niin verohallinto katsoi, että yritystoiminnan jatkaminen kriteeri ei täyttynyt tämän takia, mutta Koho sanoi jälleen kerran, että ei äänimäärälläkään oikeastaan merkitystä. Kyse on vain ja ainoastaan siitä, että onko tämä lahja, onko se 10% yhtiön kaikista osakkeista, ja jos on, niin se riittää. Ja tässä mä olen kirjoittanut, että se mahdollistaa niin sanotun taloudellisen sukupolvenvaihdoksen. Niin sillä tarkoitetaan sitä, että niin kuin tässäkin oli vähän ajatus, että ei haluta siirtää määräysvaltaa lapsille, ei ole edes tarkoituskaan, että he aidosti alkaisivat osallistumaan yhtiön toimintaan, mutta jos yhtiö on voitollinen ja sillä on korkea osinkomaksukyky, niin halutaan niin kuin kanavoida osa näistä osingoista lapsille verotehokkaalla tavalla,
niin silloin se voidaan tehdä näin, että annetaan sitten lahjana sellaisia osakkeita, äänioikeus on hyvin rajattu, lapset saa sitten sen osakkeiden perusteella osinkoa, mutta ei tarvi osallistua siihen yhtiön toimintaan, eikä välttämättä myöskään haluta, että ne osallistuu. Pääasia on se, että saavat niitä osinkoja. Ja tämä on niin hyvä asia, että se tuo lisäjoustavuutta, jälleen kerran voidaan, kun pohditaan sukupolvenvaihdosta, niin tiedetään, että nyt on tämäkin ratkaisu on mahdollinen, eli se lisää siihen työkalupakkiin taas yksi työkalu lisää. Mutta tässä nyt pitää myös olla tarkkana sen kanssa, että aina kun pelataan useilla osakesarjoilla, ja näillä osakesarjoilla, niin ne välillä voi olla merkittäviäkin eroja. On niitä osakesarjoja, joissa niin kuin ei ole äänioikeutta eikä osinko-oikeuttakaan, vaan niille maksetaan osinkoja, jos muut niin päättävät, että ei ole absoluutin osinko-oikeus. Eli käytännössä se osakkeilla ei ole mitään aitoa arvoa, kun sillä ei ole osuutta yhtiön varallisuuteenkaan. Niitäkin osakkeita on, niihinkin löytyy käyttöä. Niin siitä huolimatta, niin myös nämä osakkeet pitää ottaa huomioon, kun lasketaan, että täyttyykö tämä 10% kriteeri vai ei. Että jos on 100 tavallista osaketta ja 100 tämmöistä niin rajoitettua osaketta, niin pitää edelleen antaa sitten 20 osaketta vähintäänkin. On se sitten 20 A-osaketta tai 20 B-osaketta tai 10 molemmista tai joku muu kombinaatio. Osakkeiden määrä pitää olla vähintään se 20, jos yhtiöllä on 200 osaketta, riippumatta siitä, että minkälaisia osakkeita yhtiöllä on. Ja tämä on semmoinen sudenkuoppa, ja mä pelkään, että mä itse en vielä nähnyt, onneksi en ole törmännyt siihen, mutta pelkään, että varmasti löytyy tilanteita, ja varmasti tuleekin tilanteita, joissa tehdään SPV ja unohdetaan tämä, että se 10% vielä laskee kaikista osakkeista, eikä osakesarjakohtaisesti, riippumatta siitä, että minkälaisia osakkeita yhtiöllä on. Ja jos semmoinen virheen tekee, niin se on sitten voi, että sen jälkeen ei voi enää korjata, että se on tehty, mikä tehty. Niin ton kanssa pitää olla hyvin, hyvin tarkka. Tämä aika vanha verohallinnon ennakkoratkaisu on yli 2,5 vuotta vanha, ja se perustuu oikeastaan myös vähän kuin vanhempaan oikeuskäytäntöön, mutta kun tässä joitakin vuosia sitten, onko se 5-7 vuotta ehkä sitten, niin kun näitä trendejä aina silloin tällöin tulee tätä näkyy, niin yksi sellainen trendi oli se, että tehtiin sukupolvenvaihdoksen yhteydessä haluttiin rakentaa konsernin rakenteen, että eli siinä tilanteessa, jossa perhe omisti yhtiön suoraan, ei ollut mitään konsernin rakenteen, emmo tytäryhtiö rakennetta, vaan oli vain se yksi ainut toimintaa harjoittava yhtiö, niin halutaan sitten rakentaa sen päälle tämä konsernin rakenne, siinä on oma hyötynsä. Tässä oli tilanne juuri se, on Raksa-firma, johon oli pitkään perheen omistuksessa, se on ollut kannattava, ja siinä oli kertynyt sekä muu sijoitusvarallisuus että paljonkin kiinteistö tai kiinteäomaisuutta. Suuri osa siitä oli yhtiön käytössä, eli oli konehalle ja näin poispäin, mutta nekin olivat arvokkaita. Sitten oli maa-alueitakin, joissa oli rakennusoikeutta ja näin poispäin. Että siinä oli kertynyt aika paljon tämmöistä muuta, ei suoraan liiketoimintaan liittyvää omaisuutta. Tässä oli myös se, että se yhtiön käypäarvo oli selvästi korkeampi kuin yhtiön oma pääoma, eli yhtiön oma pääoma oli noin 1 miljoona ja käypäarvo on noin 5 miljoonaa, se on merkittävä ero. Ja tässä niin pohdittiin juuri sitä, että miten tätä nyt voidaan järkevästi tehdä. Ja tässä niin haluttiin tehdä niin, että tehdään ensin sukupolvenvaihdos tähän yhtiö X, niin että kolme lasta saa 15% kukin, eli yhteensä 45%, ja isän omistuksen jäi 55%. Sen jälkeen haluttiin tehdä osakevaihto uuteen holding-yhtiöön, ja sen jälkeen vielä jakautuminen tähän XOYn, jolloin se kiinteä omaisuus siirrettiin oman yhtiöön. Ja tässä se hyöty oli se, että
että sen, kun tämä holding-yhtiö hankki osakevaihdolla tai X-Oyn osakekannan, niin hankittiin sen käypään arvoon, eli se holding-yhtiön nettovarallisuus nousi niin kuin 5 miljoonaa, joka sitten mahdollisesti verotehokasta osingonjakoa näille uusille omistajille. Tässä oli kysymyksenä oli se, että se, kun saa sukupolvenvaihdoshuojennukset, niin siihen liittyy aina se karenssiaika, että niitä osakkeita ei saa luovuttaa edelleen 5 vuoden aikana. Niin tässähän tapahtuisi luovutus heti sen SPVn jälkeen, mutta verohallinto totesi tässä ennakkoratkaisu niin kuin monissa muissakin, että tämmöinen veroneutraali osakevaihto ei katsota sellaiseksi edelleen luovutuksessa, joka johtaa siihen, että nämä SPV-huojennukset menetetään, niin tämä voitiin niin tehdä tällä tavalla, näin siitä saatiin niin merkittävät verosäästöt ja SPV-yhteydessä sitten merkittävät verosäästöt tulevaisuudessa, kun saatiin se nettovarallisuus nostettua siihen 5 miljoonaan. Ja tämä on sellainen, mitä on tehty aika, ja teitäkin aika paljon, ja jos teillä on vastaava tilanne, että omistatte perheyhtiön, ja se on vain standalone yhtiönä, niin tätä ratkaisua kannattaa pohtia. Jos muutenkin, vaikka ei SPV olisi ajankohtaisesti, mutta varsinkin jos se on, niin nämä on hyvä tehdä siinä samassa yhteydessä. Tässä vielä nopeasti se, että tässä on mikä ehkä eniten tulee vastaan silloin, kun esimerkiksi yhtiö on myyty, ja vanhemmille jää niin iso kasa rahaa pankkitilille. Sitten pohditaan, kun nyt halutaan perustaa sijoitusyhtiö, niin siinä halutaan ottaa lapset mukaan. Niin voidaanko perustaa sen yhtiö niin, että lapset saavat heti niin ison osuuden yhtiöstä, ja vanhemmat rahoittaa tämän yhtiön niillä saadulla kauppasummalla, mitä tuli tuosta yhtiön myynnistä. Se, mikä oli tässä näitä verohallinnon ennakkoratkaisuja, tässä niin kyse oli just siitä, että ei ollut tästä tilanteesta kyse, mutta kyse oli kuitenkin siitä, että yksi osakas, tässä samassa yhtiössä useita osakkaita, tämä pääosakas, niin siellä se on antanut laina tälle yhtiölle sekä sen tytäryhtiölle, ja hän haluttiin vahvistaa yhtiön pääomarakennetta, ja se tehtiin sillä tavalla, että tämä A konvertoi lainasaatavansa omaksi pääomaksi. Eli se yhtiön pääomarakenne vahvistuu sitä myötä, kun tämä A käytännössä luopui lainasaatavistaan, että muutti ne omaksi pääomaksi ja näin luopui siitä että yhtiö oli yhtiöllisen jälkeen ei ollut maksuvelvollinen hänelle. Niin kysymys tässä oli se, että voidaanko tämä konvertointi katsoa lahjaksi muille osakkaille, kun sehän kuitenkin selvästi hyötyy siitä. Mutta tässä oli tehty niin, että tehtiin niin sanottu korvamerkitty pääomasijoitus niin, että se, kun konvertoitin lainasaatavat omaksi pääomaksi, niin tehtiin päätös, joka johti siihen, että tämä oma pääoma, joka oli tullut yhtiön, voitiin palauttaa ainoastaan tälle A:lle. Eli näin muut osakkaat eivät pääse näihin rahoihin kiinni, niitä ei voinut jakaa pääomapalautuksena heille. Ja koska tehtiin tämmöinen rajoitus, niin verohallinto katsoi, että tämä konvertointi ei pidetty lahjana näille muille osakkaille, jotka nyt sattumoisin oli A:n lapsia. Tämä viimeinen oikeustapaus oli, tämä on myös melko vanha jo, se on noin 2 vuotta vanha. Tässä niin kun tullaan tähän, niin varsinkin uudessa maailmassa, kun puhutaan tuosta muusta omaisuudesta. Eli tämä on ollut vanha keskustelu SPV-huojennusten soveltamisessa, että verohallinnolla on pitkään ollut tahtotila, että se pääsee avaamaan yhtiön tasetta niin, että kun näitä osakkeita halutaan antaa lahjana eteenpäin lapsille, niin voidaan katsoa, että okei, sovelletaan ne huojennukset vaan niin kuin osaan yhtiön varoihin, ja se toinen osa niin verotetaan täysmääräisesti. Tämä oli aika kärjistynyt esimerkki tästä, ja se oli mun mielestä nyt vähän huonosti ehkä huijattukin kohoasti, eli A omisti
kaikki osakkeet BOC, joka harjoitti lääkäritoimintaa, A oli lääkäri ja se oli perustanut yhtiön ja möi sitten palvelunsa tai yhtiön kautta ja möi lääkäripalveluita. Ja sitä oli mennyt hyvin, niin lääkäriyhtiöt yleensä menestyvät, niin näillä voittovaroilla oli sitten hankittu useita sijoitusasuntoja tähän BOY:hyn. Sitten kun tuli se aika, että haluttiin tehdä sukupolvenvaihdos, niin kyse oli sitten siitä, että no, voidaanko soveltaa nämä huojennussäännökset tähän yhtiöön vai ei. Eli alkuun se oli antaa lahjan osakkeita lapsilleen. Niillä ei ollut mitään tekemistä, niin ne ei ollut kouluttautuneet lääkäriksi eikä mitään, muutenkaan toiminut tällä alalla. Sillä ei ole oikeastaan merkitystä, mutta kohdin nosti sen esille niin kuin hallinto-oikeus ja verohallinto ennen sitä. Mutta se varsinainen ongelma oli se, että nämä sijoitusasunnot, niin ne muodosti niin valtavan suuren osan, noin 90% yhtiön taseesta. Ja katsottiin, että niillä sinänsä ei mitään tekemistä tämän toiminnan kanssa, että myönnettiin huojennuksia kyllä niihin varoihin, jotka liittyvät siihen toimintaan, mutta ei näihin sijoitusasuntoihin. Ja sehän tarkoitti käytännössä sitä, että ne huojennukset jäi saamatta melkein kokonaan. Ja tässä eli tehtiin tämmöinen niin sanottu taseavaus. Katsottiin sitä tasetta, että tässä muutama myyntisaaminen tässä vähän kassaa. Se varmaan liittyy siihen toimintaan ja siihen voidaan soveltaa ne SPV-huojennukset, mutta sitten kaikki ne asunnot, joiden arvo oli yhteenlaskettu yli miljoonaa, niin niihin ei sovelleta mitään, vaan niistä peritään ihan täysmääräinen lahjavero, jos Aadit antaa lahjana osakkeet lapsille. Ja tässä oli semmoinen valtava diskrepanssi, että joo, taseen, koska katson tasetta, niin lähes koostui lähes kokonaan näistä sijoitusasunnoista, koska niin hankintameno oli niin korkea, ja kun on sijoitusasuntoja, eli osakehuoneisto, niistä ei tehdä poistoja, niin se hankintameno pysyi muuttumattomana. Mutta jos katsotaan tuloslaskelmaa, niin siellä käytännössä koko yhtiön liikevaihto ja yhtiön tulot tulivat itse asiassa lääkäritoiminnasta, mutta sille ei annettu arvoa, vaikka olisi pitänyt antaa arvoa. Ja mä luulenkin, että nyt myös vastaavia tilanteita tulee, jos voidaan paremmin osoittaa, että mikä on sen toiminnan arvo suhteessa näihin sijoitusvarallisuuteen, niin voidaan päästä paljon parempaan lopputulokseen. Mutta tämä on kuitenkin äärimmäisen huono esimerkki siitä, että miten voi käydä, kun asiat hoidetaan vain huonosti, ja kun tämä on julkaistu kohon päätös, niin se jää nyt ikuisesti häiritsemään muita sukupolvenvaihdoksia, jossa on vähän vastaava tilanne. Että on edes jotain tähän suuntaan, niin eli sanotaan, että harjoittaa mitä tahansa toimintaa, mutta yhtiössä on paljon muuta sijoitusvarallisuutta, niin silloin pitää olla erityisen tarkkana sen kanssa, että miten voidaan, tai millä keinoilla voidaan saada myös se sijoitus omaisuus huojennusten piiriin. Ja se taas on niin kuin oma asiansa ja oma keskustelunsa. Että paitsi se, että puhutaan siitä, että miten se jako tehdään niin että perhesuhteet säilyvät. Jos on tällaisia yhtiöitä, niin tuleeko vielä muutama kysymys lisää, jota pitää ratkaista, että päästään siihen haluttuun lopputulokseen. Mutta tämä oli tässä oikeastaan, että nyt voidaan, jos on kysymyksiä, niin voidaan siirtyä niihin. Kiitos Kai Grüssner KPMG kattavasta ja asiantuntevasta esityksestä.